No niin, kiva, kun tuossa kävin pitkän tarinan äsken läpi ja sitten tsekkasin siinä ihan lopussa, että onko tässä, no ei ollut tallennus päällä. No ei se mitään, vedetään uudestaan. Mulla on tosiaan unien pohjalta on tehnyt paljon kässäreitä, osa on mun päässä, osa on osittain paperilla, osa on sille aika lailla valmiina. Mutta silleen, että niitä voisi lähteä koska vaan tekemään. Ja tosiaan unelmissa, tai mulla on sellaisia unelmia, että mä haluaisin olla tehdä niin kuin mukana tekemässä leffoja, käsikirjoittaa sekä ohjata. Siinä voisi olla joku toinen ohjaaja, avustava ohjaaja myös, mutta mulla on se päävisio, miltä ne kohtaukset pitää näyttää ja muuta. Että se visio säilyy ja että se tarinan kerronta näkyy kuvallisesti sekä sitten siinä, mitä ne puhuu ja muuta. Että se tarina on semmoinen selkeä. Ja tunnen yhden ihmisen, joka on ollut Rendeli-elokuvassa käsittääkseni tuottajana jonkinlaisessa jutussa. Siinä jotain se on siellä oli järjestely. Mä en tiedä tarkkaan sen enempää. Muistaakseni tuottaja, mutta en osata varmaan. Kuitenkin tämmöinen suomalainen supersankarileffa, niin siinä sitä ollut on sit siinä tiimissä mukana. Ja sitten yksi kaveri on näyttelijä, harrastelee näyttelemistä, on ollut muutamissa jutuissa, on Silent Liberissa ja Estonia-sarjassa ja tälleen. Ja sitten on yksi kaveri, mikä on tehnyt kässäreitä ja sitten koittanut myydä niitä. Yhdestä on tehty joku soppari, mutta se sitten ei koskaan tullutkaan sitä leffaa. Eli tunnen tätä porukkaa, mutta rahoittaja, jos sitä kiinnostaa, niin mulla on ainakin 6 lyhyt elokuva. Tai jos tehdään semmoisen sarjan niin kuin Black Mirror-tyylin, että on vaikka 40 minuutin jaksoja ja kaikissa on oma tarinansa ja saattaa olla samoja tai eri näyttelijöitä, mutta sillä, että se vaan niin kuin, siinä on tavallaan aina monta juttua, niin mä voisin semmoista lähteä tekemään. Näissä on aina, näissä mun elokuvissa, tai lyhyt elokuvissa, niin on, tai sarjajaksoissa, on aina semmoinen, niissä on aina opetuksia. On aina vähän semmoisia, että ne pitäisi ehkä katsoa 2 kertaa. Jos tiedätte Donnie Darko-leffan esimerkiksi, mun parhaita leffoja, Fight Clubi, ja Butterfly Effect esimerkiksi. Siinä on semmoisia, missä vähän niin kuin, se ei ole kaikki ihan selkeät aluksi. Sitten selviää lopusta jotain. Niin mulla on vähän samalla tavalla semmosia diippejä leffoja. Ja lähdetään nyt täällä sitten liikkeelle. Elikkä mä voin näistä sitten kertoa muistakin leffoista lisää, mutta jos jotain nyt kiinnostaa sitten, on rahoitusta ja muuta lähtee ja tosissaan haluaisi lähteä tekemään, niin mä oon sen yhden kässärin lähettänyt, se ei ollut valmis vielä, niin se raakilen, siinä oli luurankoja, siinä oli kaikki cliffhangerit ja ollut ja muuta, mutta jos jotain kiinnostaa, niin olkaa muuhun yhteyksissä mielelläni, niin olisi jossain vaiheessa mukava lähteä näitä tekemään. Ja jos jollain rahoitus ja pystyy kerää siihen tiimit ja muuta, voidaan yhdessä katsella niitä näyttelijöitä ja muita siihen. Ja ei näistä tarvitse mitään tunnettuja näyttelijöitä olla, koska mä itse näen sillä tavalla, että näyttely ei ole mitenkään sitä, että tarvitsisi kouluttautua siihen tai muuta, vaan se on enemmän semmoista, että sä pystyt vaan asettautumaan siihen rooliin ja näytellä vaan sitä. Ja mun mielestä siihen on myös hyvä, että siinä olisi sellaisia henkilöitä, mitkä vähän improvisoi esimerkiksi. Ei aina pitäisi sanoa tarkasti sanoa asioita, vaan että se tuntuu se rooli aina tällä. Niin joo, mutta lähdetään tällä sitten eteenpäin. En kerro tämän elokuvan nimeä, koska se ehkä... No, niin, ei tämä nimi, tämä on nyt... Tässä on vaan tämmöinen projektinimi. Mutta mä en sitä projektinimiä voi kertoa, koska se paljastaisi liikaa sen leffasta, mutta mennään täällä. Eli tämä alkaa siitä, että kohtaus 0 on se, että nainen tekee hilloa. Se on omassa elementissään keittiössä, se tekee hilloa, se asuu yksin. Ja se vaan tekee sitä hilloa, se on selvästi aika niin kuin läsnä siinä, se on aika semmoinen... huoleton, silloin niinku, se on aika rauhallinen tämmöinen introvertti nainen, mutta se niinku, silloin kun se tekee sitä hilloa, niin se on täysin omassa elementissä. Okay. Se tekee hilloa siellä keittiössä, ja sitten se on saanut sen tehtyä, niin se nuolasee vähän sormella tai ottaa lusikaa pikkasesta, ja sitten se laittaa sen purkkiin ja kannan kiinni ja laittaa sen sitten jääkaappiin. Okei, okay. Se oli kohtaus 0. Kohtaus 1, ja nainen polkee pyörällä. Tämä sama nainen polkee nyt pyörällä. Tässä on sellainen fiilis, että tämä on näyttelijä.
että on joku kohtaus menossa, että okei, nyt, okei, kohtaus menossa, hän on näyttelijä, edessä polkee mies sitten. Ja hän polkee siihen miehen rinnalle sitten ja sanoo sille miehelle, että otetaan kisa, otetaan kisa. Mies sanoo, ok, mä voitan sut. Vähän naurahtaa siihen. Sitten hän sanoo, etkä voita. No, mies lähtee polkea edellä sitten, vähän kiihdyttää siinä. Ja nainen sitten tulee siellä perässä. Ja kun nainen tulee siellä perässä, niin hän huomaa, että vieressä on sähköpyöriä siinä vieressä. Ja sitten tulee ohjaajan korvana pistää vähän niin kuin, että mitä pitäisi näytellä. Niin siinä, että hei, katoppas noita sähköpyöriä siitä. Katoppas noita sähköpyöriä samalla. Ja sitten tulee vähän tuntua niin kuin hidastuskohtauksesta. Eli se on niin kuin ohittamassa niitä pyöriä, mutta samalla se käy tätä keskustelutaan ohjaajan kanssa ja samalla se katsoo niitä pyöriä. Eli tässä tapahtuu näin, että se polkee sillä pyörällä, se katsoo niitä sähköpyöriä siinä, että ja katso tuommoista. Tuossa on jännä näköinen toi sähköpyörä tuossa, johon sitten tulee ohjaajan korvanappia. Ota se sähköpyörä, se on nopeampi. Saadaan hyvä kohtaus tähän. Ota se sähköpyörä. Sitten nainen on, että joo, toi olisi varmaan kyllä nopeampi ja tälleen, mutta mä en tiedä, siinä menisi varmaan aikaa sitten, kun siinä voi olla se maksusysteemi ja kyllä mä menen omalla pyörällä vaan. Ja sitten se jatkaa sitä, lähtee polkea sitten, tai on polkea edelleenkin. Menee eteenpäin ja sitten tulee koronappi. Jaas, taas se improvisoi. Okei. Okay. Joo, sitten on seuraava kohtaus, eli toi kohtaus vähän kesken tavallaan. Tästä siirrytään, eli se lähtee taas saavuttaa sitä miestä. Sitten siirrytään sellaiseen kohtaukseen, että näkyy sellainen kauppa, ja menee tie, ja sitten menee kallio. Ja nainen on menossa sinne kauppaan, ja sillä on sellainen fiilis, että se on vähän supersankari, se vähän niin kuin hyppelee siinä tälleen. Ja sitten se on menossa niin kuin sitä kalliolta alas, ja se lähestyy sitä kalliota, ja ajattelee, että kappas, tässä on vaihtoehtoinen reitti. Oikeastaan tämän kallion kautta. Sitten tulee koronappiin taas ohjaaja-ääni. Se on liian vaarallinen. Mene sitä vasempaa osaa kalliosta. Älä mene sitten oikealta. Sitten, no ok, mennään sitä helpompaa reittiä. Se ajattelee mielessään, se nainen taas sanoo. Ja sitten se menee kuitenkin sillä se kallio, että siinä on niin tämmöinen tasainen ja sitten menee toinen tasainen ja menee kolmas tasainen. Se menee sille vähän pienemmissä jutuissa. Ja siinä on kuitenkin sitten pientä tiputusta, niin se osassa hyppelee vähän tälleen, ja sitten se osassa tiputtautuu vasemmalla kädellä. Sitten se, uhu, mä oon supersankari, se tiputtaa tämän vasemmalla kädellä, ja sitten taas vasemmalla kädellä, ja taas vasemmalla kädellä. Sitten samalla tulee ohjaaja napista, että varovasti. Sitten se sanoo, että meitsillä on tänään vasemman käden käsipäivä. Se käyttää vaan vasenta kättä. Sitten se pääsee sitten alas, mutta se on sitten tullut taas ohjelta, että ei näytä luontevalta, en tiedä käyttäänkö tätä kohtausta. Ja tälleen. No sitten seuraavaksi se on siellä kaupassa jo, mutta se ei ole siellä kaupan puolella, vaan se on siellä varastolla siellä töissä. Alennus on päällä, hyvä homma. Se on siellä kaupalla, varastolla töissä. Ja tässä kohtaa kuullaan erilaisia varaston ääniä ja nähdään, miten hän järjestelee siellä asioita. Eli siellä kuuluu, kun erilaiset nosturit nousee ja siellä menee joku trukin kanssa ohi. Tämmöisiä hidastettuja atmosfäärikohtauksia. Sitten kuuluu yhtäkkiä siellä, kun hän järjestelee jotain bokseja sinne pinoihin, että nämä pitää olla täällä, nämä pitää olla tuolla ja tälleen näin. Sillä on vähän sellainen järjestely fiilis siinä. Sieltä kuuluu samaan aikaan piip, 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 kun sinne rekka pakittaa sinne. Siellä on sellainen nosto-ovi. Ja rekka on sitten siinä pakittanut ja se järjestelee edelleenkin. Ja sitten se kuulee, kun se huhuilee se kuski, että no niin, haloo, haloo, avatkaa ovi, että mä oon täällä nyt. Haloo, onko siellä ketään? Se on vähän sillä, että missä sinne muut työntekijät on, järjestelee omia juttuja, ei näe muita työntekijöitä. No hän menee sitten, painaa punaista nappia, missä lähtee se nostovi nousemaan, ja samaan aikaan sitten menee takaisin järjestelee omia juttuja. Eli vähän introverttina ei jää sinne juttelemaan, eikä me hoitaa sitä kuljetusta, vaan auttaa se ovea avautumaan. Kuski edes kerkeä näkee sitä, että ketä se ovea avasi. No, kuski on sitten
vielä siellä pihalla nousee autosta sinne. Ja on siellä, hei, avaa sen oman auton rekan takaosan ja että hei, voiko sieltä nyt joku tulla auttaa, että ei hän pysty yksin näitä kantaa. Että nyt täytyisi olla se, missä täällä on trukkityypit, hei, missä on trukkityypit ja muut, että pitää kahdestaan nostaa sinne trukin päälle ja muuta. Ja tämä nainen kuulee sen, mutta ei vastaa mitään, se järjestelee sillä omia juttuja. Se vähän ihmettelee se mies sillä, että mikä kestää, ja sitten sieltä tulee, toinen työntekijä tulee sieltä vähän kiireisenä, ja sitten sanoo sitten sille naiselle, ja se sanoo sen nimeä, mutta se ei kuulu tässä, eli se sanoo, että hei, ääni vähän blurrautuu siinä, niin kuin, että se, siinä ei tarkkaan kerrota, ketä tämä nainen on, ja se ei, niin kuin, sillä ei tavallaan ole oma identiteettiä tässä tavallaan, tai se ei kuulu tässä. Että hei, mitä sä oikein teet? Sun pitäis, no mä menen hoitaa ton lastin tonne. Sitten tää nainen, ok, sanoo vaan hiljaisella äänellä. Ja sitten tulee ohjaaja sanoo koronapista, et näytä oikein työntekijältä nyt, että tää ei oikein mene nappiin tää kohtaus. Sitten nainen, en mä tiedä, onko tää oikein mun homma tää juttu tässä. Sitten ohjaa, ok, taas improvisointia. Sitten kuva blurratuu mustaan. Ja sitten tulee uusi kohtaus, missä työnantaja antaa sille rahaa käteen, että tossa on sulle päivän palkka, saat tuon nyt käteisenä, ei tarvitse tulla enää. Ei tarvitse enää tänne. Ja naisella on vähän pettynyt ilme siinä. Ja sitten menee takaisin mustaan. Hän hiljenee. Ja sitten tulee. Tämä on vähän vaihtoehtoinen, mutta tulee sellainen nopea kohtaus, missä nainen taas tekee hilloa. Ja se vaan tekee hilloa, niin kuin tynkynk, ja sitten mennään uuteen kohtaukseen. Vähän sellainen nopea väläys tuossa siitä hillosta. Sitten tämä pyöräilykohtaus jatkuu. Ja nainen rupeaa saavuttaa sitä miestä. Ja kun se on aika lähellä sitä, niin siellä onkin toinen nainen siellä miehen vieressä. Se näkee vähän hämärästi, se on vähän blurratunut. Se näkee, että se nainen on. Sillä on vähän samantyylistä vaatettu kuin hänellä itsellään. Siellä on samanväriset vaatteet kuin täällä, hänellä itsellään. Siellä on joku toinen nainen. Ja se on siellä perässä. Ja sitten se koittaa huikata niille, niin kuin, että hei, mitä teillä siellä menee? Miten teillä siellä menee? Ei ne kuule, vaan ne vaan naurskelee ja juttelee siinä keskenään, kun ne polkee. No hän sitten ottaa pari niin kuin pyöräystä lisää sinne, ja sitten yhtäkkiä hän onkin siinä sen miehen vieressä, ja se nainen on sitten kadonnut johonkin. Lähtenyt menee, ei näy enää aika silleen hämmästynyt, että missä nyt sitten lähti se toinen nainen, että taisi lähteä nopeasti tuonne sivulle tai jotain. Vai jääkö sen jälkeen? Vähän mysteeri tässä. No, ne sitten on tuossa vierekkäin ja sitten sit on kauhea kisailu ja molemmat kääntyy kerrostalon pihalle. Ja sitten mies rupeaa laittaa pyörää siihen telineeseen ja nainen laittaa vähän kauemmas sitä telinettä omaa pyöränsä. Ja sitten mies nousee pyörän päältä pois ja kävelee sinne naisen viereen, että hei, mä asun täällä. Ja nainen vastaa, että kappas, mikä sattuma, että minäkin asun näissä taloissa. Sitten, että tämä on kerrostalon piha tosiaan. Mies sanoi sitten, että A:ssa. Sitten nainen sanoi, ei kun B:ssä, entä sinä? A:ssa mä asun, mutta mitä sä meinaat tänään tehdä? Nainen sanoi sitten, että siis hilloa. Mä teen aina hilloa. Ja sitten ohjaajan ääni kuuluu siellä taustalla sitten, että älä sekoile vuorosanoissa, kun se on tuossa, puhuu letusta, vaikka se tekee hilloa. Sitten mies on, ok, saanko tulla katsomaan, kun teet hilloa? Vähän epärevästi nainen sanoo, kello on kyllä jo aika, no tuu sitten. Kello on jo aika paljon jo kyllä, mutta... Sitten mies sanoi, ei haittaa. No ok, tuu sitten. Kiva homma.
Nyt ne on naisen asunnolla. Ja on silleen, että nainen pyyhkii pölyjä. Siinä on vähän silleen, että okei, nyt täällä on vieras, hän pyyhkii pölyjä. Ja mies istuu siellä sohvalla jonkun toisen naisen kanssa ja näin juttelee. Hän on silleen plurautuneena näkyy, että se ei näy nyt, että kenen kanssa mies siellä juttelee. Jonkun toisen naisen kanssa. Ja siinä on jotain, siinä on taas sama väriset vaatteet kuin tällä naisella. Hän pyyhkii pölyä siinä kuitenkin ja katsoo oikein sitten. Sitten seuraavaksi nainen säätää television volumea. Ja sitten on se toinen nainen esittelee sitä kämppää siellä. Se on sitten okei. Onko nyt sopiva volume? Ehkä on. Ja sitten se mies istuu sen toisen naisen kanssa sen sohvalle. Ja vieläkin on pluraatunut kuva, ei erota niiden kasvoja. Nainen kuitenkin lähestyy heitä ja sitten se sanoo jotain, että hei, mikä homma tässä nyt on? Ja ne reagoi, ne juttelee keskenään, että ihan kuin mitä ei niin kuin olisi. Sitten se nainen huutaa, että olenko olemassa? Oletteko te olemassa? Olenko olemassa? Niin kuin kyseenalaista, mitä tässä oikein tapahtuu nyt? Se on hän on omassa kämpässä ja täällä tapahtuu tämmöistä. Sitten tulee semmoinen niin kuin, äänimaisema muuttuu semmoiseksi matalaksi, vähän hidastuu sillä psykedeellinen, niin kuuluu niiden sen miehen ääni, kun se sanoo jotain, mutta sitten ei saa oikein selvää, että sitten yhtäkkiä se on se on tekemässä hilloa. Se on taas tekemässä hilloa sen kotona. Sitten se katsoo sen käsiä, se nainen. Se tekee hilloa siellä. Ja sitten miehen ääni kuuluu sitä aika läheltä. Se on siinä vieressä tai siinä vähän takana kottelee. Että tämä mies sanoo, onko sulla täällä jossain lettuaineksia? Ja sitten näkyy, kun nainen näyttää yläkaappia. Ja hänen takana on ohjaaja, jolla on kuulokkeet ja mikrofoni ja samanväriset vaatteet kuin tällä toisella naisella. Ja se osoittaa yläkaappia. Ja nämä sitten sanoo samaan aikaan. Ohjaaja sanoo, että ei ole päivämäärä kondiksessa. Eli no, siellä on jauhoja ja muuta. Ei ole päivämäärä kondiksessa. Sitten nainen sanoo sitten samaan aikaan, kun tämä sanoo sitä niin, että mutta en ole varma, onko niissä. Ja mies koskettaa naista olkapäällä ja sanoo, että ei hätää höpsö, mä etsin, mä hoidan, anna mun hoitaa. Samaan aikaan, kun se on kosketti sitten olkapäällä ja sanoo, niin se ohjaaja hahmo haihtuu ilmaan. Se ohjaaja haihtuu ilmaan miehen kosketuksesta. Ja sitten rupeaa tekemään yhdessä, tämä nainen ja mies rupeaa tekemään sitä hilloa ja lettuja. Mies rupeaa tekemään lettuja ja nainen tekee sitä hilloa ja välillä vähän vaihtaa vuoroa siinä tai niin kuin katsoa, että okei, saanko mä auttaa sua tästä, tarvitseeko apua, okei, jo tänne vähän sokerihilloa ja niin edespäin. Ja sitten kun ne on paistaa ne letut ja sitten laitetaan hilloa ja sitten ne menee sinne olohuoneeseen, syö tyytyväisenä hilloa ja lettuja. Ja nainen huomaa, kun hän on pitkästä aikaa elämässä läsnä. Epävarmuusmieli on poissa, ei ole enää mitään stressiä. Ja on aina hehku onnellisuutta. Ja sitten tässä vaiheessa aika monelle sitten selviää, että tavallaan toisella kaikille ei välttämättä selviä. Jotkut voi miettiä, mitä tässä tapahtuu, mutta mä kerron lopussa, jos ette halua spoilata, että mikä tämän tarinan tarkoitus oli, mitä tässä oikeasti tapahtui, jos ette ole vielä teille selvinnyt, niin voitte sitten lopussa tulee mun analyysi, tai mä kerron, mitä tapahtuu, mikä tämä koko juttu oli. Mä sanon sitten, kun tulee se spoileri, niin ei ole pakko katsoa sitä, jos ei halua, mutta mä kerron tämän loppuun. Eli sitten ne syö siellä onnellisesti yhdessä, tämä mies ja nainen lettuja. Siellä ei ole ketään toista naista, ei ole ketään ohjaajaa myöskään paikalla. Ja ne puhuu syvällisiä sitten siinä, ja ne päätyy sohvalle rakastelemaan, ja sitten ne on siellä, että hei, pitäisikö, siinä ne pussailee ja vähän niin kuin koskettelee ja riisuu vaatteita ja muuta. Ja
Siinä vähän aloittelee se nainen, istuu sen miehen syliin ja sitten työtyy sisään ja tälleen. Ja siinä vähän aloittelee ja sitten on, että hei, pitäisikö siirtyä sängyn puolelle? Okei, mennään sinne, siellä on vähän parempi. Sitten siirtyy sänkyyn. Ja sitten se kohtaus loppuu. Menee pimeäksi ja sitten vähäksi aikaa avautuu semmoinen kohtaus, missä aluksi on vähän blurraa, siinä kuuluu ääniä, näkyy kolme hahmoa. Siinä on mies ja siinä on nainen ja sitten on lyhempi nainen, millä on samanlaiset vaatteet. Ja sillä on lapsen ääni. Sillä on samanlaiset vaatteet kuin äidillä. Ja siellä mies ja nainen tekee hilloa. Ne on vähän vanhempia äänestä päätellen. Ja niillä on tytär, lapsi. Ja leffa loppuu siihen. Okei, nyt tulee se spoilausjuttu. Sitä ennen kuin mä spoilaan, niin mä kysyn teiltä, mitä tässä tapahtuu? Tässä oli aluksi semmoinen, että se polkee pyörällä on ohjaaja koko ajan taustalla. Kuvataan elokuvaa meininki. Ja ohjaaja antaa erilaisia vinkkejä, mitä pitäisi kuvata kohtaan. Sitä nainen vähän improvisoi ja vähän introvertti ja muuta. Sitten kuitenkin tässä on vähän tämmöisiä hämäri juttuja, että välillä on niin kuin joku toinen nainen siellä. Ja sitten se nainen hävii johonkin, lähti pois pyörällä. Ja sitten täällä oli sen kämpässä toinen nainen, mutta sitten yhtäkkiä sitä toista naista ei olekaan. Se on tekemässä sen kanssa lettuja sen miehen kanssa. Ja se koitti kommunikoida sen toisen naisen kanssa, että se siivoi siellä jotain ne toiset on, niin sitten se menee, koittaa, että ootteko te olemassa ja muuta, ja sitten se yhtäkkiä onkin se miehen kanssa. Eli mitä tässä tapahtuu? Ja sitten, kun se tekee siellä niitä lettuja, ja se saa sieltä ohjaajalta vinkkiä ja muuta, että hei, että eihän niissä ole päivämäärää, ei kannata käyttää tässä kohtauksessa tai jotain. Ja sitten yhtäkkiä, niin se, kun se mies koskettaa sitä olkapäällä, että hei, ei mitään hätää, että hän tsekkaa mikä homma, niin se ohjaaja katuu ilmaan. Eli mitä tässä tapahtuu? Mistä tämä kertoo? Mistä elokuva kertoo? Mikä tämä juoni oli? Mikä tämä tarkoitus oli? Se me jätän teidän selvittäväksi. Ja nyt tulee mun versio tästä. Tämä voidaan nähdä eri tavalla ehkä. Koska on. Mutta tämä on se, mitä mä näen. Eli tämä on dissosiaatio. Tämä ohjaaja on se, kuvastaa sitä ihmisen omaa epävarmuutta ja tämmöistä. Eli onko kaikki hyvin? Voiko tästä mennä? Onko tämä vaarallista? Kannattaisiko ottaa toinen pyörä? Onko tämä hyvä reitti? Niissä on päivämäärä, ei ole päivämäärä kondiksessa. Asiat menee huonosti. Yhy, en ole tarpeeksi hyvä. Tälleen näin. Ja sitten kuitenkin naisella on se oma supersankariajatus. Et hän on vähän leikkissä kuitenkin ja vähän menee yhdellä kädellä. Luottaa kuitenkin jonkun verran itsensä, mutta siellä on kuitenkin se ekomieli, se on siellä taustalla. Eli se on se ohjaaja, se kuvastaa sitä ekomieltä. Ja naisella on dissosiaatio myös. Eli kun hän juttelee jonkun miehen kanssa, niin hän koko ajan siellä pään sisällä ajattelee muita. Hän ei ole läsnä. Meillä miehillä niin kuin naisilla on tämmöisiä tilanteita välillä, että on niin kuin, mitä tässä pitäisi sanoa, onko nyt tänne. Sitten samaan aikaan kuitenkin käy sitä keskustelua jonkin ihmisen kanssa, mutta ei ole läsnä. Koko ajan miettii, mitä pitäisi sanoa ja onko, mitä meillä oli viime viikolla. Ja on niin kuin siivomassa sitä telkkaria siinä vielä. Eli se toinen nainen on myös sen. Toinen nainen on se, tämä nainen itse. Hän ei pysty vaan näkemään sitä, että hän on siellä jo pyörällä sen toisen kanssa, eli kun sitten vähän päästä ymmärtää, okei, mä oonkin tässä. Tai että hän onkin siellä sohvalla jo sen miehen kanssa, eikä siivomassa sitä telkkaria vielä. Hän miettii, että onko se nyt vielä, niin kuin, onko se vielä puhdas se telkkari. Tämmöistä näin. Eli on se ekomieli, jos on dissosiaatio, eli ei ole läsnä niin paljon. Mutta sitten kun hän pääsee tekemään sitä omaa juttua, missä hän on hyvä, missä hänen mieli lepää, tekee niitä lettuja, niin se niin kuin palauttaa siihen todellisuuteen aika hyvin, näkee, että hän on tässä. Ja sitten sieltä vähän tulee vielä sitä ohjaajaa. Se ei ole enää dissosiaatiossa, mutta se ohjaaja on kuitenkin taustalla, että onko se nyt päivämäärää, nyt kun se mies koskettaa häntä olkapäällä, että hei, kaikki on hyvin, mä kyllä järjestän nämä letut, tällä sä huolehdi. Niin se ohjaaja katoo, eli se ekomieli, se epävarmuus lähtee ja palattuu siihen todellisuuteen, missä se oikeasti on. Eli tämä kuvaa aika lailla meistä jokaista, varsinkin introvertteja, jos on autismia, jos on dissosiaatio häiriöitä, koska niin kuin pahimmillaan ihmisellä, jolla on dissosiaatio sillä tavalla, että niin kuin tuntuu, että on epätodellinen olo, ei ole yhtään kehossaan, on jossain ihan muualla ja tällaista näin. Niin samaan aikaan niin kuin on kehossa, mutta samaan aikaan muualla katsoo vähän niin kuin ulkopuolisena itseään. Niin tämä kuvasti sitä, mutta se kosketus sitten poistaa sen ongelman.
Eli koska se heidän yhteydet, heidän energiat kohtaa siinä fyysinen miehen kosketus, miehen naisen yhteinen energia. Miehestä saa semmoista turvallista, hyvää fiilistä, että hei, kyllä mä hoidan, kaikki on hyvin. Ja hän tekee lettuja. Niin tämä on se. Ja pari löytää sitten itse asiassa tietysti tässä toisensa, ja heille tulee tosiaan lapsi, kuten siinä lopussa sitten näkyy. Eli kaikilla on tarkoituksensa. Mä kirjoitinkin tähän, että myös sitten vinkki on se, että älä kuuntele ohjaajaa. Ole läsnä. Ole oman elämäsi sankari. Sinulla on tarkoitus elämässä, vaikka se olisi vain tehdä hilloa, niin se on jollekin tärkeää. Että sä teet hillo ja hän tekee letu. Kiitos. Tämä oli tämmöinen. Ja jos haluatte, jos siellä on tyyppejä, joilla on rahoitus tämmöisiin, tai haluaisi lähteä kerätä tiimejä näihin leffojen tekoon, niin me voitaisiin tehdä ihan helposti vaikka tämä yksi, ja sitten katsotaan seuraava ja niin edespäin. Katsotaan, miten meillä yhdessä energiat toimii. Jos tunnette jotain alan henkilöitä, millenä kerään yhteistietoja, mä tunnen tosiaan yhden näyttelijän, yhden käsikirjoittajan, yhden tämmöisen, mikä se nyt oli siellä se termi. Mun mielestä se on joku tämmöinen, joku toimitustyyppi siellä, joku tuottaja, mitä näitä on, mä en tiedä, mikä sen tarkkaan sen duuni siellä on, mutta kuitenkin niin tunnen näitä lisää, haluan tutustua tämmöisiin henkilöihin. Ja varsinkin semmoiseen, kenellä on rahoitus, ketä haluaisi lähteä tätä hoitamaan mun kanssa. Ja tietysti siihen tarvitaan sitten vielä myös, voidaan yhdessä sitten etsiä sen näyttelijöitä muuta, että on tyypit läsnä. Mutta mä haluan olla siinä kuitenkin silleen niin kuin vahvasti luomassa sitä, ohjaamassa, miltä se näyttää. Mulla on se oma visio, siitä mä en irtoa sitä omasta visiosta. Siinä voi olla joku, tämä tuottaja voi olla mukana siinä, mutta mulla pitää olla siihen täydet oikeudet mennä mun jutulla. Koska se pitää olla sillä tavalla, koska jos, varsinkin jos me tehdään jatkossa lisää näitä, näissä pitää olla sama teema, sama jatkumo, ja tällään tavalla. Ja sitten tavallaan, koska mä nyt kerron teille, mutta jokaisessa näissä elokuvassa on easter eggejä muista elokuvista. Jos me tehdään tämä, niin tässä on ainakin yksi easter egg tulevasta leffasta. Tämä saattaa esimerkiksi loppua sillä tavalla, millä seuraava leffa alkaa. Tai tässä saattaa olla joku henkilö, mikä näkyy taustalla, mikä onkin seuraavassa leffassa päähenkilö. Ja siinä on samat vaatteet ja muuta. Eli esimerkiksi tämä tytär saattaa olla, mikä tässä lopussa on seuraava leffan päähenkilö. Mulla on tämmöisiä vahvoja visioita, ja niissä on aina semmoisia tulkinnanvaraisia juttuja, ja niissä on aina koodeja myös. Tietynlaisia koodauksia ja koodeja, eli tämä on tavallaan semmoista tietynlaista kulttihommaa, että sitten porukka rupeaa löytää sinne uusia merkityksiä myös siihen. Ja tulkitsee niitä asioita. Eli no samalla tavalla kuin Fight Clubissa se päähenkilö sitten selvii, että se olikin itse ollut sen. Tässäkin tavallaan samalla tavalla, siinä on se dissosaatiojuttu, mutta on erilainen kuin Fight Clubikin tietysti siellä tavalla, mutta ja sitten on näitä, kun sielut vaihtuu, sitten on erilaisia juttuja, on erilaisia epävarmoja juttuja, ja että on niin kuin, tämä voi tulkita näin ja näin, että onko tämä niin kuin seonut tämä tyyppi, onko tämä sekaisin tämä tyyppi, onko tämä niin kuin, kuvataanko tästä niin kuin leffaa, että se saa oikeastaan helut, vai onko se seonut, kuvitteleeko se tämä jutun, mikä tämä homma on, vai onko se vaan sillä tavalla, että se on sen oma ekomieli. Joo, kiitos kun katsoitte, jos tunnette, jos olet itse joku alan ihminen, teet jotain näistä, vaikka valastusta tai mitä tahansa, niin ota mun yhteyttä. Mä teen jonkun Facebook-ryhmän tai johonkin, mihin mä kerään kaikkia alan tyyppejä, joten siellä on hyvä sitten olla yhteydessä näistä, jos joskus lähtee projektit liikkeelle. Ja varsinkin, jos olet rahoittaja tai tämmöinen tuottaja tai joku, mikä niinku enemmän silleen niinku lähtee sitten, että hei nyt tehdään, että mulla on rahoitus, tässä on aikataulut, lähdetään tekemään tätä, mennään tekemään tämä, tehdään tätä, täältä tulee näyttelijät niin edespäin. Että on vähän semmoista, niin kuin, osaa vetää niin kuin siimoista, koska mä en itse välttämättä pysty kaikkia näyttelijöisiä löytämään, mä tarvitsen apua ja muuta. Ja rahoitus on tärkein. Ja se, että joku haluaa, että nyt tää tehdään, että mulla on rahoitus ja lähdetään tuntuu messiin, niin kyllä. Tämmöinen henkilö tarvitaan. Jos olet semmoinen, niin ota yhteyttä. Tai jos tunnet tämmöistä porukkaa, ketä tahansa, niin linkkaa heille tämä video. Ketä tahansa, opiskelijoita alalta, valmistuneita alalta, ketä tahansa.
En voi luvata kaikki, että nekään otetaan siihen, mutta mitä enemmän tunnen porukkaa tältä alalta, on hyvä homma, koska tulevaisuudessa tullaan tarvitsemaan sitten. Kiitos teille, että katsotte videon. Ja mulla on tosiaan paljon näitä sitten kaikenlaisia murhamysteerijuttuja on myös. Ja niissäkin on semmoisia, että on tapahtunut murha. Ja sitten selviää, että on tapahtunut tasan 10 vuotta samana päivänä samanlainen murha. Tai niin kuin, se ei ole itse asiassa murha, vaan se on semmoinen niin kuin väkivaltainen juttu. Se on niin kuin tappo. Se on tappo, koska se on vahingossa niin kuin tapahtuu tämmöinen. Mutta samanlainen juttu on tapahtunut yhdessä perheessä ja sitten on tapahtunut toisessa perheessä. Ja nämä on vähän niin kuin toistensa palapelipalas. Se, mitä tapahtui 10 vuotta sitten, oli ihan aivan sama kuin mitä tapahtui täällä. Mutta täällä on tietynlaiset tyypit ja täällä on tietynlaiset tyypit. Täällä se tappaja oli samanlainen kuin nämä, millä oli uhri. Ja täällä se uhri oli samanlainen kuin tappaja. Ja ne liittyy toisinsa. Ja ne liittyy kahteen henkilöön, mitkä on nähnyt sen tapon joitain tunteja ennen. Ja on niin kuin nähnyt, hei nyt pakko sanoa, mutta mulla on sellainen fiilis, että tämmöinen tulee tapahtumaan ja mennään varoittaa isänsä. Ja sitten se varoitus vähän johtuu siitä, tai se vähän niin kuin myös näyttää, että jos se ei olisi varoittanut, olisiko tapahtunut. Että se varoitus luo semmoisen peroilmapiirin, se tavallaan niin kuin se ennustus luo itsensä toteen. Mutta nämä kaksi juttuja liittyy toisiinsa, ja sitten siinä on tämmöisiä huumeiden käyttäjä, nämä kaksi tyyppiä, mitkä on nähnyt sen etukäteen. Ja ne liittyy toisiinsa, niillä on semmoiset koodaukset, mitä sitten nämä salapoliisit, mitä nämä nyt on, murhatutkijat, tämmöiset näin rikospaikkatutkijat, kun ne lähtee tutkimaan, niin ne tutkii aikaisempia tapauksia ja selviää, että tämä on 10 vuotta sitten on tapahtunut aivan sama juttu. Silloin, kun ne on aloitellut tätä, näitä murhatutkimuksia niin, tai niin kuin, rikospaikkatutkintoja, niin he on silloin 10 vuotta sitten ollut tämmöinen sama juttu. Tai on jossain, heillä on joku keissi, mistä he tietää tämmöistä keissistä, he ei ole itse ollut välttämättä tutkimus. Kuitenkin se liittyy tähän, että miksi näissä on niin paljon yhtäläisyyksiä. Selvittää näitä kahta tyyppiä, mitkä on, no okei, en kerro tätä toista laista sen enempää. Mutta siinä on, niinku, siinä on symboleita, kun ne yhdistetään, ne ei olekaan symboleita, vaan ne on puolikkaita kirjaimia, ne menee päällekkäin, niin voidaan heijastaa, niin sitten tulee lause, mikä kertoo sen koko leffaan yhdessä lauseessa. Ja siinä on alussa juttu, mikä liittyy siihen leffaan ja lopussa. Ja ne liittyy siihen, siellä on aina, siellä on koodauksia siitä, että ne on unia myös. Koska nämä on mun unia, mistä mä teen näitä. Siellä on koodauksia aina silleen esimerkiksi, mitä on niin kuin okei, siellä voi olla yksi Uno-kortti pöydällä. Koodatkaa. Mitä siinä lukee? Uno. Ja siellä on yksi kortti. Ei ole 0 korttia, vaan 1 kortti. Mitä se tarkoittaa? Liittyy uniin. Tässä on niihin liittyviä easter eggejä. Uno-kortti. Jos se tavaa UN, O tai 0. Ja niitä on 1. Niin. Mä en kerro tähän enempää. Tämmösi on jokaisessa leffassa on joku, mikä voidaan tulkita joko englannilta toisella kielellä sillä tavalla, että se on sitten suomeksi jotain muuta, mutta se liittyy uniin ja muuta, niin en kerro enempää. Näistä oli niin hauskoja näistä projektit, koska siellä on myös sellaisia niin kuin valitajuisia koodauksia, mutta positiivisia semmoisia. Joo, jos tiedätte porukkaa ja muuta, video saa jakaa eteenpäin ihan kaikille, että saadaan sitten löydettyä leffaporukkaa ja kiitos, että olitte mukana ja nähdään tulevilla videoilla. Vespa kuittaa, se on morjens.